Ihmisethän katsoo hyvin mielellään ulkolaisia TV-sarjoja ja ulkolaisia elokuvia ja hyvin harvat tulee kuitenkin ajatelleeksi, että jonkun tehtävä on kääntää ne niin suomen kielelle. Suomeksi. Mä voisin sanoa, että mä oon ehkä ensimmäinen tai jopa toinen, joka on käyttänyt suomenkielistä termiä faija. Ja tää tapahtui sellaisessa yhteydessä, muistan nyt mikä käännös se oli, mutta mä muistan tarkalleen sen lauseen, onko sun hynää faija? Ja aika nopeasti tuli tuolta tuotantopuolelta, niin kuin korkeimmilta portailta soitto, että mitä Ruusuvuori meinaa, että onko tämä nyt ihan loppuun asti funtsittu. Mä sanoin, että no funtsittu on. Ja mikä on lopputulos? Onhan se kuitenkin, niin kuin voisi sanoa, suomen kielen yksi niin kuin tunnetuimpia sanoja. Faija. Muoto muuttuu. Sisältö pysyy. Voiko tän ottaa uudestaan? Ota uudestaan, jos saat se jotenkin ikään kuin, että se tulee sun suusta vaan luontevammin, että sä et tee niin, no ymmärrät varmaan, että... Kyllä se on kiire. Ehdottomasti. Hirveä kiire. Antero. Mitä? Niin. Eli nyt työn alla. Mikä sulla on nyt työn alla? Ei mitään. Miksei? Ei ole mitään.